Minä olen Talsin Pia, Cadmatic Oyn Senior Application Specialist. Ja minä olen Marko Salmivaara, Building-tuotteen omistaja. Tässä keskustelussa yritämme ottaa selvää, että mikä on muuttunut rakennuslaissa viime aikoina, mitä se tarkoittaa käytännössä ja mitä se merkitsee suunnittelijoille. Ja tämä sopii sulle, jos teet arkkitehti- tai rakennesuunnittelua ja toimitat lupapiirroksia kautta malleja rakennusvalvontoihin. Ja hieman taustaa tästä laista, eli lain valmistelu aloitettiin 2023 ja 2025 eli viime vuoden alusta astui voimaan muun muassa se, että lakia haetaan yhdellä lupamuodolla ja sitten se lupakynnys nousi, eli yli 34 rakennuksiin vain tarvitaan rakennuslupa, mutta pienempiin enää ei. Mutta suurempi muutos tapahtui nyt 2026 vuoden alusta, eli pakolliseksi tulee tämmöisiä, että lupahakemus tehdään täysin digitaalisena ja rakentamislupaan haluttaisiin tietomalleja, eli tietomallimuotoisuus. Ja sitten tuo ilmastoselvitys tuli osaksi rakentamisprosessia. Ja sillä digitaalisuudella tarkoitetaan, että aletaan vaatimaan tietomallia. Ja tietomalli, eli IFC-malli, eli BIM-malli, tulee olla tämmöinen vakiomuotoinen, eli mikä tahansa malli sinne ei kelpaa. Ja mallin tulee sisältää tietoa, ja jotta se tiedonhallinta olisi helpompaa, niin se sisältö tulee vakioida. Ja sitä vakiointia varten on kehitetty tämmöinen Rava 3 Pro. Osaatko Marko kertoa siitä lisää? Joo, se on ihan hyvä. Tosiaan niin kuin sanoitkin, niin mallihan ei voi olla ihan mikä tahansa malli, vaan tätä on pitänyt vähän niin kuin standardoida. Ja tosiaan tämä on tämmöinen Rava 3 Pro-hanke, mikä on julkisella rahoituksella tehty. Vetovastuu siinä on ollut Helsingin kaupungilla, mutta siihen on osallistunut paljon eri tahoja, muun muassa useita kuntia, taitaa olla 23 kuntaa ja myös tällaisia teknologiayrityksiä. Että kaikkia osapuolia on kuultu, kun tätä on tehty, tätä hanketta. Tämä on periaatteessa tapahtunut kahdessa erilaisessa osassa. Että ensin silloin 25, kun nämä astu voimaan silloin, niin silloin tehtiin tämä ensimmäinen vedos, tämmöinen niin sanottu Rava 3 Pro, mikä sitten on vähän jatko kehittynyt, ja nyt kun tuli tosiaan tämä digitaalinen malli pakolliseksi tässä, niin sitten se on kehittynyt tällaiseen kuin Rava 3.5 muotoon, joka on nyt yleisesti käytössä sitten kaikissa rakennusvalvonnan yksiköissä. No, mitä sitten ohjelmistoilta vaaditaan tällä hetkellä, jos puhutaan sitten Rava 3.5? No joo, se on hyvä kans kysymys. Eli siinähän on periaatteessa myös muita vaatimuksia. Eli kun tietysti se Rava 3.5 sisältö, se on yksilöityä tietoa. Siellä on tietoa niin, että tällaista ydintietoa, eli mikä sisältää sen kohteen näitä tietoja, mitä on ennen haettu ihan sillä paperia täyttämällä. Nyt se tehdään digitaalisesti sitten sinne malliin suoraan. Mutta myös tietenkin on asetettu siihen tai IFC-muodolle, eli tälle formaatille myös on sitten asetettu vaatimus. Eli se pitää olla tämä 4.3 muotoinen IFC-tiedosto. Kuinka paljon suunnittelijan tarvitsee ymmärtää tästä Ravasta ylipäätään? Joo, eli tosiaan siinä Ravassa, kun on nämä kaikki tietysti tiedot muut sellaiset, niin totta kai käyttäjän pitää tietää niiden syöttämisestä, minkälaisessa muodossa sellaisessa ne sitten tulee sinne. Mutta periaatteessa siitä ihan teknisestä toteutuksesta ei tarvitse tietää mitään. Se tulee sieltä ihan sovelluksen puolelta, mutta kaikki tieto syötetään sinne tietomalliin, projektiin, ihan kuten normaalistikin meillä suunnitellaan näitä asioita meidän ohjelmaa käyttäen. Joo. No mites nämä property-setit sitten liittyy näihin Rava-tietoihin? Onko ne semmoisia, mitä suunnittelijan täytyisi tietää? Property-setti on ikään kuin se tietolohko aina siellä tiedoston sisällä. Sieltä voidaan sitten niitä juttuja lukea. Ja tässä Rava-jutussa, kun ne kaikki on tietysti silleen määrätty ennalta tämän Rava 3 Pro mukaisesti, eli siellä aina oikeassa kentässä oikealla nimellä on oikeanlaista tietoa, niin niitä on sitten just sen takia helppo sitten rakennusvalvonnan sieltä aina hakea niitä tietoja. Joo, selvä. Eli laki ei ilmeisesti edellytä tiettyä ohjelmistoa, että se vaan haluaa sen tietyn tiedon sinne. Eli
enemmän on väliä sillä, että mitä me sinne syötetään sinne ohjelmistoon, kuin se, että millä ohjelmistolla se käytännössä tehdään. Ilman muuta, juuri näin. Eli tosiaan ei ole väliä sillä sun käyttämällä ohjelmistolla, ainoastaan sillä tiedolla, että se tieto on oikein sinne kirjoitettu. No sittenhän se on hyvä niin kuin vastaanottajalle, että tulee se millä ohjelmistolla tahansa tehtynä, niin se on sellainen niin kuin sen pitää ollakin. No sitten, että mietitään vähän, että mitä se rakentamislaki oikeasti sit muuttaa siellä suunnittelijan arjessa. Niin yhdellä ainoalla luvalla haetaan nykyään rakennuslupaa, eli se on rakennuslupaniminen. Ja kunnat on ottanut näitä tietomalleja vastaan nyt vuoden 2026 alusta. Ja siihen on 2 erilaista tapaa, miten voit hakea rakennuslupaa. Eli ensimmäinen on tämä, että haetaan tietomallilla, eli BIMillä, eli IFCllä, eli tällä niin sanotulla 3D-muotoisella tietomallilla. Tai sitten on toisena vaihtoehtona, että haetaan koneluettavassa muodossa. Ja se koneluettavuus on aiheuttanut vähän semmoista hämminkiä, että mitä se tarkoittaa. Ja me ollaan nyt ymmärretty se näin, että kuvat voi edelleen laittaa PDF-nä, mutta ne kaikki tiedot, mitä täytyy siitä kohteesta kirjata, niin ne kirjataan sitten käsin sinne lupajärjestelmään. Kyllä, eli juuri nämä ydintiedot, mitä muuten kirjoitettaisiin sinne malliin. Joo, eli sitten jos haetaan sillä tietomallilla, niin sitten ne samat tiedot pystytään lukemaan suoraan siitä mallista. Eli periaatteessa sä syötät ne samat tiedot, mutta siinä on vaan se ero, että syötät sä ne malliin vai syötät sä ne sinne ohjelmistoon. Kyllä, se on yksi etu siinä mallissa sitten ehdottomasti. Joo. Ja sitten jos tätä lupaa haetaan sillä tietomallilla, niin sitten sen suunnittelumallin eli sen lupamallin lisäksi pitää lähettää sen projektin loppuessa sitten tämmöinen toteumamalli. Ja niissä on pienoisia eroja. Ja vaikka sitä lupaa haettaisiin sillä koneluettavassa muodossa, niin silti on tullut toiveita, että se tietomalli kuitenkin lähetettäisiin siinä mukana ihan vaan siksi, että sitä pystytään nyt vähän harjoittelemaan ja sitten sitä tietomallia voidaan käyttää muun muassa kaupunkimalleissa, eli nähdään, miten se tuleva rakennus sitten sopii sinne ympäristöönsä. Eli sitä kannattaa tehdä ja se kannattaa sinne laittaa sen luvan liitteeksi sitten, jos ei sillä varsinaisesti haeta lupaa. No sitten mitäs suunnittelijan tulee tietää kautta ymmärtää tästä tietomallin tekemisestä? Onko sulla, Marko, siihen jotain? No joo, mun mielestä se on juuri hyvä nostaa esiin juuri se tietojen syöttäminen. Eli niin kuin se voi kuulostaa isolta hommalta, että sinne tulee kaikenlaista juuri elementtikohtaista tietoa, sinne tulee niitä ydintietoja ja kaikkea muuta tällaista. Mutta oikeasti ei se niin kuin prosessina poikkea se suunnittelu silti oikeastaan siitä yhtään, mitä on aikaisemminkin, että koska se projektitiedot aina syötät kuitenkin sille sun kohteelle, se on juuri sitä ydintietoa. Ja sitten kun sä piirrät vaikka seiniä tai muita sellaisia, niin se tieto syötetään jo siellä. Sun ei tarvitse jälkikäteen periaatteessa alkaa mitään semmoisia tietoja sinne syöttämään, vaan kaikki tulee niinku oikeastaan ihan siinä suunnitteluflowssa. Niin jo, että tietoa kertyy sitten tavallaan ihan siitä alusta alkaen koko ajan ja ei ole semmoista yhtäkkistä tilannetta, missä sun pitää syöttää ne kaikki tiedot ja sitten sä oot niiden hukassa. Koska kaikki tiedot yleensä, mitä siellä tarvitaan juuri, on tällaisia ääneneristävyys, esimerkiksi paloluokkia ja muita sellaisia, niin ne on selkeitä jo siinä suunnitteluvaiheessa tietenkin syöttää sinne. Mutta voi toki jälkikäteenkin niitä käydä muokkaamassa ja niin pois. Niinpä, joo. No sitten me otettiin tämmöisiä yleisiä harhaluuloja tähän ja yritetään niitä vähän selvittää, että mistä ne johtuu ja miksi ne on harhaluuloja. Eli mistä tulee harhaluulo esimerkiksi, että sen IFC:n pitäisi olla täydellinen ja mikä on se realistinen tavoitetaso siinä lupavaiheessa. Ja me mietittiin sitä ensinnäkin niin, että ei ole tämmöistä täydellistä IFC-mallia olemassakaan. Ja varsinkin nyt alussa me toivotaan, että ihmiset vaan alkaisi tekemään niitä, olisi rohkeita, kokeilisi, koska tässä vaiheessa kaikki muutkin kokeilee sitä ja harjoittelee sitä, niin nyt on hyvä paikka sitten kokeilla sitä itsekin. Astua siihen tietomallinnuksen maailmaan. Niin, joo. Kyllä.
Ja me haluttaisiin kyllä ainakin rohkaista sit siinä mielessä, että ei me nähdä tätä IFC- tai tietomalliin siirtymistä minään äärimmäisen hurjana askeleena, että tämä on vähän sama kuin aikaisemmin siirryttiin paperipiirtämisestä tietokoneelle, sitten tietokone tulostettiin fyysisesti paperille, sitten ne on tehty PDF-ksi, niin nyt tehdään vaan se tietomalli. Eli kehitys kehittyy, tämä on ihan samanlainen steppi kuin aikaisemminkin toi, ja tosi monet on pystynyt siirtyä siitä paperilta tietokoneelle, niin totta kai me uskotaan, että tietokoneella se on ihan sama, teet sä PDF:n vai tietomalli, että ei se varsinaisesti niin kuin tuo siihen mitään suurta, että ei sitä kannata pitää mitenkään millään mörkönä tai sellaisena, että se olisi jotenkin aivan älytön homma tehdä. Kyllä, muutosvastarinnasta pitää päästä sinällään yli. Niin, joo. Ja sitten se, että kyllähän me nyt kaikki tuetaan toisiamme, että me ollaan paljon yhteydessä lupapisteeseen muun muassa ja muihin niin kuin lupapalveluiden tarjoajiin ja kyllä, muihin rakennusvalvontoihin ja meidän asiakkaisiin ja vähän niin kuin joka puolelle, että kyllä me koko ajan kysellään heiltäkin, kun me ei tiedetä mitään. Kyllä. Että meiltäkin totta kai siis toivotaan, että kyselläänkin jopa tästä. Informaatio kyllä löytyy monesta eri lähteestä. Pitää vaan myöntää, että nyt tarvii apua, että se on se suurin ongelma yleensä. Ja se kans pitää muistaa, että IFC:nhän ei tarvitse olla heti täydellinen, että siihenhän pystyy tosiaan tekemään revisioita niin kuin normipiirustukseenkin, että se on vaan sen hetkinen tuotos siitä suunnitelmasta, eli niitä kannattaa tehdä kyllä useinkin. No sitten jos puhutaan tästä, että pitäisi olla pääpiirustustasoinen IFC, niin mitä se tarkoittaa? Onko sulla tähän jotain vai? No joo, siis pääpiirustus, eli juuri samaa oikeastaan kuin ennen aikaan on se lupakuva laitettu sinne. Eli siitä pitää tietenkin ne päämitat, julkisivun materiaalit, muut semmoiset niin kuin tulla sitten esille siitä mallista. Mutta ei se tarvitse todellakaan olla mikään semmoinen detaalitason kuva. Niin, kyllä, ei missään nimessä. se on sitten niin kuin, sehän on ihan eri juttu jo sitten, että sitten puhutaan tosiaan jo sellaisista toteumamalleista ja sellaisista siinä vaiheessa. Mutta alkuun riittää tosiaan se sellainen lupatasoinen ihan malli, missä kaikki rakenteet on tietenkin ja niin kuin silleen. Niin, ne ratkaisut selvät. Joo, että lupaviranomainen pystyy sitten tai antamaan sen luvan, jos näin vaaditaan. No sitten semmoinen harhaluulo, että tietomalli on pakollinen. Se elää sitkeästi, mutta mitä se laki oikeasti edellyttää? Ja mehän ollaan todettu, että tietomalli ei pakoteta, eli siellä on se vaihtoehto siihen, mutta suositellaan ja se on hyödyllinen jatkossa ja siihen tullaan menemään, joten sitä kannattaa opetella jo nyt ja näin, että sitten kun se tulee pakolliseksi, tulee se eka kohde, niin sitten osaa sen tehdä. Suunnittelijalle, kun sattuu sitten se ensimmäinen iso kohde, missä se olisikin pakollinen, niin siinä sitten ollaan ongelmissa. Että jos aloittaa hyvissä ajoin, saa harjoitusta, tulee kokemusta siitä tietomallinnuksesta ja lopulta jokainen voi olla ässä siinä. Niin, niinpä. No, miten sitten tämmöinen ajatus, että kyllä se PDF riittää, niin eikö se ole vähän vaarallinen? Että no joo, se on just sinne poteroon jäämistä justiinsa, että ei se, joo, kyllä se tällä hetkellä riittää, niin kuin tuossa todettiinkin, mutta kyllä siihen olisi syytä ottaa, koska sitten ei tosiaan sä et tiedä ikinä, että niin kuin jossain vaiheessa laki taas voi uudistua ja sitten se voi ollakin, että sitten loppuu tämä tämmöinen PDF-kuvilla kokonaan se hakeminen. Joo. Totta kai PDF-tiedostoja sinällään aina tarvitaan, eihän se siitä ole kiinni. Niin mutta, työmailla työmaat esimerkiksi tai mitä nyt ikinä siinä sitten tarvitaankaan, mutta niin kuin se tietomalli, se on hyvä oppia se käytännöt. Muuttaa niitä omia prosesseja siihen tietomallinnuksen suuntaan. Niinpä. Ja onhan se aina sitten, sitä voi käyttää omaankin työn tekemiseen, tietomalliin tarkastamiseen ja muuhun, että vaikka just sun kunta ei vaikka vaatisi sitä tietomallia, niin kyllä sun kannattaa se omaksi iloksi tehdä. Että kyllä mä tietysti ymmärrän sen, että tämmöinen kokenut suunnittelija näkee siitä 2D-mallista jo, tai 2D-kuvasta, että mitä siinä tapahtuu, mutta on se ihan eri asia nähdä se sitten kuitenkin 3D:nä se ja vaikka asiakkaallekin esitteleminen siitä 3D-mallilla on paljon niin kuin
Joo, se on semmoinen hienompaa. Kyllä. piirtämiseen perehdytymättömälle se on niin kuin mukavempi katsoa sitä 3D:tä ehkä kuin sitä 2D:tä. Kyllä, ja sitten tosiaan siinä pystyy sen tarkastelun tekemään niin kuin kolmiulotteisesti, kun paperilla sä voit tehdä sen kaksulotteisesti. Niin, kyllä, niinpä. No nyt sitten jos pitäisi aloittaa tuo tietomallisuunnittelu ihan tälleen tyhjästä, niin miten se kannattaisi aloittaa? Ja itsellä ainakin on se ajatus, että ensimmäisenä pitää ymmärtää, että mitä eroa on sillä suunnitelmamallilla ja toteumamallilla. Eli se tavallaan taso, mihin pyritään, koska jos sun pitää lähettää lupamalli, niin ei siihen kannata tuhrata ihan älyttömästi aikaa, että saat tehtyä sen ihan viimeisen päälle oikein tai niin kuin valmiiksi, kun siihen riittää, että siinä nyt on mitat ja ulkonäkö sille rakennukselle ja muutenkin, että et tavallaan niin kuin tee liian pitkälle sitä. Eihän siitä ikinä haittaakaan ole, mutta se, että kun yritetään kuitenkin tienata, niin ei ole järkevää käyttää siihen älyttömästi aikaa sitten. Ja sitten yksi tärkeä on ainakin sit se IFC-viennin formaatti. Se on tosi tärkeä, eikö niin? Kyllä joo. On hyvä se projektin alussa jo hyvä valita se oikea muoto sille, koska IFC-formaatti on elänyt kans pitkän matkan. Niin, joo. Ja IFC 4 ja 4.3 on jo eroja. Kyllä. Eli pitää olla tarkka siitä, että se on nimenomaan se 4.3. Kyllä. Ja tämä 4.3 taisi olla se, mitä käytetään sitten, kun niitä kuvia varastoidaan. Kyllä, joo, se on kansallisarkiston hyväksymä. Joo, että se on tärkeä. Ja silloin, kun käytetään oikeaa formaattia, niin tietosisällöt on oikein siellä, että esimerkiksi osille voidaan kertoa, että onko ulkopuolinen vai sisäpuolinen osa, ulkoseinä vai väliseinä. Ja se on tärkeä tieto siellä. Ja sitten, mihin kannattaa perehtyä kans on toi kerrosten ja projektin hallinta. Eli aikaisemmin, jos ollaan piirretty aina pohjakuvia tai niitä projekteja, niin nyt pitää hallita se hierarkisuus. Eli että on tontti, rakennus, kerros ja sitten tila ja rakenneosa, miten se nyt näin menee. Eli se pitää koko ajan tietää, että mikä osa on missäkin kerroksessa ja miten ne suhtautuu toisiinsa ne korot siellä. Eli vaatii semmoista vähän erilaista ajattelutapaa ehkä siihen. Mutta en usko sen olevan mikään niin kuin, että siihen ongelma. Nyt kaatui. Niin, kyllä. Tosiaan, kun ottaa sitä käyttöön sitä mallinnusta, niin tämmöinen asetusten ja toimintatapojen semmoinen vakiinnuttaminen, että pikkuhiljaa miettisi, että mitä mä voin lisätä tähän mun työhön, jotta se palvelee tätä IFC-ajatusta. Eli silloin ei tarvitse kertarysäyksellä tavallaan olla sellainen, että nyt on pakko toteuttaa tämä IFC-malli, vaan päästäisiin pikkuhiljaa siihen mukaan. Joo. Se suunnitteluflow ikään kuin ajetaan sitten siihen oikeaan prosessiin. Kyllä. Ja kyllä me edelleen halutaan korostaa tätä eri tahojen välistä yhteistyötä, että meihin totta kai saa ottaa yhteyttä, jos on jotain ongelmaa ja me kehitytään ja toivotaan, että kaikki muutkin kehittyy ja jaksaa niin kuin paneutua tähän ja saadaan tehtyä sellainen systeemi tästä, että se hyödyttää kaikkia ja kaikki pääsisi siihen mukaan. Kyllä. Okei, eli mitäs olisi sitten pari hyvää asiaa nyt? Me ollaan hyvä pointtia tässä nyt annettu, niin mitkä olisi 2 asiaa, mitkä asiakkaan olisi hyvä niin kuin ottaa nyt vaikka haltuun ihan tässä? No kyllä se, että tekisi sen tietomallin. Että vaikka sun tarvitsisi lähettää sitä mihinkään, niin tee se, opettele se niin kuin itsestäkin, että sä tiedät, miten se tehdään ja sä opit sen. Ja sitten myös se, että uskaltaa ja kysyy apua ja tietää, että mistä sitä apua voi löytää. Eli nettihän nyt on pullollaan, AI osaa kaivaa siitä tietoa, meiltä saa apua, valvonnasta saa apua, ihan niin kuin kaikilta voi kysyä. Että pitää vaan uskaltaa kysyä, niin sitten saa siihen apua. Tosi hienoa. Todella hyvä keskustelu sinällään ja mielenkiintoinen aihe ja ihan todella tärkeäkin. Eli mikä olisi sun mielestä se semmoinen yksi
tosi tärkeä juttu, että jos jotain tästä meidän välisestä keskustelusta haluaa itsensä rekisteröidä, heittää sinne kovalevylle, niin mikä se olisi? No se, että ei tarvi olla heti täydellistä. Et se on ehkä, suomalaisilla voi olla vähän sellainen tapa tehdä, että kaikki pitäisi olla heti valmista ja heti täydellistä ja heti oikein ja varsinkin jos on vähän itsekriittisempi ihminen, niin se, että ei tarvi olla heti ihan priimaa, että niitä voi korjailla myöhemmin ja ei se ole mikään ongelma, jos siellä on jotain, koska ne pystyy sitten muokkaamaan. Että rohkeasti kokeilemaan ja näin, niin sillä pääsee jo tosi hyvään alkuun. Turhaa on 50 vuotta tehnyt työtä, koska me on täydellinen ollut syntymästä lähtien. niin. No ei sentään. Kuka on, niin. Mutta tiiviinä yhteenvetona, jos tässä nyt lopuksi vielä tämmöinen otetaan, niin uudistunut rakentamislaki ei siis vaadi tiettyä ohjelmistoa, mutta kannattaa valita semmoinen ohjelmisto, mikä ohjaa sitten kuitenkin kohti tämmöistä koneluettavaa yhtenäistä tietosisältöä, eli sitä tietomallia, ja vähentää sitä tulkinnanvaraa siinä lupaprosessissa. Ja suunnittelijoille tämä muutos näkyy sitten siten, että tämä tietomallin perusajatukset pitää ottaa haltuun, pitää tietää vähän mitä tekee. Ja käytännön seuraavana vaiheena oikeastaan, että ottaa semmoisen jonkun kohteen ja tekee siitä harjoitusmallin edes, niin sillä pääsee jo hyvin alkuun. Ja ei tässä kai muuta kuin kiitokset kuulijoille ja tietomallintamisiin. Kyllä. Kiitos Pia. Joo, kiitos Marko.